Ja eiköhän mun isä ollut vienyt mut isoimpaan mäkeen varmaan, mitä koko paikasta löytyy. Onnea matkaan! Mä olen menossa koko aika kevättä kohti, eli valoa, aurinkoa, hiirenkorvia ja pajonkissoja. Mutta vielä toistaiseksi me ollaan talvessa. Eli kylmä, pimeetä, märkää, liukasta ja väsyttää ihan koko ajan. No onpas nyt positiivista. No toki, talvessakin on paljon ihanaa, kuten lumi, talviaktiviteetit, kuuma kaakao, villapaidat ja joulu, joka meni jo. Mun mielipide talveen liittyen on ollut tosi vaihteleva, koska tietysti lapsena, kun kaikki on ollut paremmin ja hauskempaa, niin silloin talvi on tullut tosi kivalta. Yläasteella taas on ollut joku kunnon angsti päällä ja taas talvi on ollut asia, mitä mä olen inhonnut ehkä eniten. Ja nyt mun mielipide on neutraali tai positiivinen. Mä muutenkin nyt yritän etsiä kaikista asioista aina jonkun positiivisen puolen, joten tietty, mä tykkään talvesta, vaikka on siinä asioita myös, mistä mä en tykkää. Pimeys. Heräät aamulla, on pimeätä. Meet kouluun tai töihin, oot sisällä koko päivän, pääset, tuut kotiin, on pimeätä. Eli jatkuvasti vaan pimeätä. Ja tätä sitten jatketaan aina marraskuusta kevääseen asti, ja se tuntuu tosi pitkältä. Musta vaan tuntuu, että on jatkuvasti semmoinen väsynyt olo, ja sitten kun kevät koittaa, niin sit yhtäkkiä vaan niin kuin kaikki kirkastuu, herää sieltä sumun keskeltään, että ha, niin ja tosiaan tältä tuntuu olla pirteä, ja kun ei väsytä koko aika. Vinkkejä pimeydestä selviämiseen, jotka toki kaikki muutkin on jo tähän mennessä sanonut, mutta sanon myös minä. Jos paistaa aurinko, se on harvinaista, muista se, mene sinne ulos ja ota sitä aurinkopaista tai niitä vitamiineja, mitä siitä saat, otat kaiken ilon irti. Ja siis tietenkin se on hyvä, jos käy ulkona joka päivä, koska kyllähän se raitisilma oli sitten kuinka harmaata tahansa, niin kyllä se aina piristää. Ja siis nyt mä haluan hetken puhua valoherätyskellosta. Tämä on mun lempiasia ikinä. Oikeesti mä en tiedä, miten mä olen elänyt ilman tätä, mutta siis toimii siis sillä tavalla, että mä laitan herätyksen ja puoli tuntia siihen herätykseen asti valo nousee pikkuhiljaa ja sitten sieltä rupeaa soimaan vaikka linnunlaulua. Ai että, se on niin mukavaa. Ja oikeesti mä en enää ikinä halua mitään muuta herätyskelloa. En ikinä. Se on paras asia. Suosittelen lämpimästi. Vitamiinit. Ja esimerkiksi hedelmät. Mä ainakin koen, että hedelmät itselläni piristää, koska siis tammikuusta lähtien mä syön joka päivä vaan siis 100 appelsiinia. Ihan oikeasti. Appelsiinien satokausi on paras aika, mitä on. Näin se on. Liikunta varmasti myös auttaa. Nukkuminen. Hyvä unirytmi. Tämä on helpoin sanottu kuin tehty. Mä voin tässä kuinka monta asiaa sanoa silleen, että teen näin, eikä se välttämättä ole niin helppoa kun sitä sanoo. Ja viimeisenä tee vaan asioita, mistä sulle tulee hyvä mieli, mistä sä tykkäät, ihan mitä tahansa se onkaan. Ja joo, nämä on sellaisia asioita, mitkä on ainakin mua auttanut. Nämä on myös sellaisia asioita, mitä tosi moni sanoo, että tee näin, että sitten on kivaa, kun on pimeätä. Niin kokeilkaa, jos joku muu siellä kärsii tästä pimeydestä, mikä tällainen talvella on. Lumi on kivaa. Se antaa sitä valoa. Ja se tuo hyvää semmoista talvifiilistä. Ja erityisesti silloin, kun on joulu, niin se on ihan parasta, kun on lunta. Sitten siitä tulee vaan niin semmoinen joulunen fiilis. Ja silloin voi mennä vaikka pulkkamäkeen, tai tämän lumiukon, tai mennä hiihtämään. Tietenkin monta sen tuntuu, kun olette pulkkamäessä, ja sitten tapahtuu näin. Te menette kauheata pauhtia, ja sitten jalat osuu siihen lumeen, ja yhtäkkiä kauhea lumisuihku. Tai sen, kun te kävelette ulkona ja sitä lunta sataa silleen vaakasuuntaan ja ette pääste eteenpäin, kun tuulee niin kovaa lumimyrskyt. Tai sen tunteen, kun pienenä teki lumienkeleitä tai muuten vaan pyöri siellä lumessa jotain epämääräistä. Woohoo! Ja sit meni niskaan lunta. Tai toppatakin sisään. Tiedättekö, kun sulla on ihan kauhea kasa niitä vaatteita, siis talvivaatteita. Tyli toppapukuja, pienenä ollut varmaan kypärämyssyjä, pipoja, kauluria, kaulahuivia, sormikkaat ja kurahanskat ja kaikki mahdolliset, mitä voi vaan olla. Ja sit sun pitää käydä sisällä. Sit sä haluat purkaa ne kaikki vaatteet. Silloin ei ollut kyllä mitään motivaatiota siihen, että mä haluaisin käydä sisällä. Vasta sitten, kun oli ihan pakko. Laskettelu. Mä oon käynyt mun elämässäni yhden kerran laskettelemassa 80 vuoden välillä. Mä en oikein muista tarkkaan. Ai jaa.
No miksi et sä sen jälkeen käynyt laskettelemassa? Ja nyt mä kerron, ja tässä on se, mitä mä muistan tästä mun laskettelukokemuksesta. Mä muistan, että oli ihan mukavaa aluksi. Me mentiin jotain sellaista harjoittelulastenmäkeä, ja kaikki meni ihan silleen suht koht hyvin. Mä menin siis laskettelusuksilla, en lumilaudalla. Sitten mun isä ehdotti, että mennäänkö toiseen mäkeen? Mhm. Ja mä suostuin lähtemään toiseen mäkeen. Me istuttiin hiihtohississä, ja sitten mä tajun, että me ollaan aika korkealla. Niin kuin ihan oikeasti aika korkealla. Mihin mäkeen me ollaan oikein menossa? Kohta näet. Ja eiköhän mun isä ollut vienyt mut isoimpaan mäkeen varmaan, mitä koko paikasta löytyy. Onnea matkaan! Ja ainoa tosiaan, mitä mä muistin tästä hiukan traumaattisesta kokemuksesta, on vaan se, että tosiaan mä kiidän 1100 alas ja lennän suoraan puun ja pensaan väliin ja kaadun sinne. Mä olin jumissa. Mä kaaduin muutenkin varmaan metrin välein, kun me sitä mäkeä mentiin alas. Ja me lopulta päästiin alas. Hurraa! Enkä tosiaan ole sit sen jälkeen enää koskaan lasketellut. Vaikka itse asiassa nyt mun tekisi mielikokeilla, se voisi olla ihan hauska testata. Musta tuntuu kyllä, että se ei varmaan menisi yhtään paremmin kuin se silloinkaan meni, mutta olisi se hauska testata uudestaan. Muutenkin siis suksilla kaatuminen oli kyllä todella pulmallista, koska tiettäkö, kun te kaadutte ja sitten ne sukset menee ihan solmuun ja jalat menee ihan solmuun ja sieltä ei vaan ihan oikeasti pääse ylös. Etenkin jos oli tosi paljon lunta, mihin kaatui, niin hyvänen aika, siis siellä oli ikuisesti jumissa. Josta aasinsiltana kouluhiihto. Tästä videosta ei ole kyllä tarkoitus tulla mikään tällainen hahaa, nytten puhutaan siitä, kuinka talvi on tosi inhottavaa, koska ihan oikeasti talvessa on tosi paljon kiva juttu, ja kyllä mä nykyään tykkään talvesta. Siinä on tosi tosi paljon hyvää. Mutta nytten vielä kuitenkin puhutaan siitä, että se ei ollut silti mikään mun lemppariasia se kouluhiihto, eikä muutenkaan hiihtäminen ehkä ole just se. Mun mielestä pulkkamäki on kiva, luistelu on kivaa, sitä laskettu olisi hauska kokeilla, mutta hiihtäminen ei vaan kuulu omiin suosikkeihin. Mulla oli ala-asteella semmoinen kohtalaisen pitkä matka. Aamulla siinä pakkasessa, pimeessä. Viimeinen asia, mitä mä olisin halunnut tehdä, oli kantaa niitä suksia kouluun. Nytten tämän asian positiiviseen puoleen kuitenkin oli se, että kun me mentiin sitten viimeisellä tunnilla liikunnassa sitten sinne hiihtämään pururadalle, kun me päästiin sen pururadan päähän, niin se oli käytännössä mun kodin vieressä. Mä olin saanut erityisen luvan, että mä saan siitä suoraan mennä kotiin, koska se oli viimeinen tunti, mikä mulla oli. Ja mä menin siitä sitten vaan ihan pikkumatkan kotiin, koska mä asuttiin ihan siinä vieressä. Sen sijaan muut joutuivat vielä hiihtämään pururadan toiseen päähän ja kävelemään koululle niiden suksien kanssa. Haha. Hei hei, mä menen tästä kotiin, niin mukavaa hiihtomatkaa teille! Ja vaikka tosiaan mun laskettelukokemukset on ollut vähäisiä, niin siinä suksella hiihtämisessä paras osuus oli kuitenkin se mäen laskeminen, koska se oli niinku laskettelua, mutta 500 kertaa helpompaa. Sulla on sukset, sä menet latua pitkin sitä mäkeä alas, sä saat mennä kovaa mäkeä alas, mutta ilman, että sun tarvii ohjata sitä itse millään tavalla. Sä vaan menet. Helppoa ja kivaa. Viimeisenä me puhutaan tosiaan lumiukoista. Ja itse asiassa, kun mä kirjoitin tämän videon käsikirjoitusta, niin mä tajusin, että lumiukot oli oikeasti varmaan yksi mun lemppariasioita talvessa pienenä. Se oli siis niin hauskaa, ja on vieläkin. Se tunne, kun vihdoin ja viimein, kun sä kysyt, että onko tuolla sellaista lunta, mistä voi tehdä lumiukkoa, joku sanoo, joo, siellä on tänään sellaista lunta. Ja sitten sä päätät vihdoin tekemään se lumiukon. Se oli ihan parasta. Kiinni sä et voinut tehdä millainen lumiukko siitä tuli, se tuli joka kerta erinäköinen. Sitten sen jälkeen, kun sä oot kasannut sen, niin sä saat vielä metsästä niitä kiviä ja keppejä tai käpyjä tai mitä ikinä sä käytit sitten niin kuin silmiksi ja käsiksi ja muuta. Sen jälkeen käytiin hakemassa ovelta porkkana sille lumiukolle ja vaatteita. Ne asut sille lumiukolle. Ja nyt mä mietin, onko joku keksinyt lumiukko-muotinäytöstä, koska jos on, niin se on siis upea idea, koska se avaa niin paljon mahdollisuuksia. Nyt mä kyllä itse asiassa tutkin, että ihan oikeasti, onko lumiukko-muotinäytöstä. En löydä sellaista, mutta jonkun pitäisi järjestää lumiukko-muotinäytös. Se olisi todella hyvä idea. Ja sitä paitsi eihän se lumiukko edes tarvitse olla kolme palloa ja porkkananina. Sä voit tehdä ihan millaisen lumiukon vaan. Muun muassa mä muistan, että joku mun kaverin isä oli tehnyt siis lumiukkon, mutta se oli muumi. Ja mä ihailin sitä, siis se oli niin hieno. Mutta ihan oikeasti siinä on vaan mielikuvitusrajana. Sä voit tehdä ihan millaisen lumiukon vaan.
Mä tein jopa luminoidan. Tässä kuva siitä, kun mä poseeraan tämän tosi hienon luminoidan kanssa. Mun haavelumiukko on aina ollut se lumiukko, elokuvan lumiukko, ja vielä jonain talvena mä aion toteuttaa sen. Minkälaisia lumiukkoja te olette tehnyt? Oletteko se tehnyt joku erikoisen lumiukon? Kertokaa se tuolla kommenteissa. Siinä oli talvitarinoita tällä kertaa. Jos te tykkäsitte tästä videosta, niin muistakaa hei jättää tykkäys. Ja kiitos kun katsoitte. Se olisi seuraavan videon pariin, joten moikka!